Video Millenniumin erikoishaastattelussa on yrittäjä Toivo Sukari. Niin on, kato, usko on mennyt ja mutta toivo on tässä ja rakkautta riittää, se on semmoinen homma. Niin, te olette olleet erikoisotsikoissa nyt tällä viikolla juuri sen takia, että te olette tekemässä Lempäälään kauppakeskuksen yhteyteen massiivisen kokoisen Titanic-kopion. No itse asiassa se on kopio Matti Vanhasen Peniksestä, että se on semmoinen homma. Niin, että se... Mitäs Titanic? No se meni ihan munille ja sen takia me tehdäänkin sellainen kultainen lerssi, se on 50 metriä kertaa 100 metriä kertaa 200 metriä, että siinä on munaa kerrassa. Nyt täytyy kyllä sanoa Toivo, että me joudumme keskeyttämään tämän haastattelun, että te olette maininnut sanat penis, muna ja lerssi ja me ei käytetä näissä videoissa niitä ollenkaan, joten kiitoksia haastattelusta. Kyllä mä tiedän sen, että Matti Vanhasen lerssi se kiinnostaa tuolla maailmalla aivan peniksen paljon. Joo, kiitos Toivo Sukari. Me ei kuitenkaan jouduta tätä tai mitenkään siis voida käyttää tätä materiaalia. Tämä on ollut nyt siis aivan liian penistäyteinen. Kiitos. No se ei kyllä kiinnosta mua lerssin vertaa, että aina pitää pystyä niin uskomaan itteensä ja huomiseen. Ja kyllä tästä kurimuksesta selvitään vielä. Tämä oli muuten aivan munaton tämä haastattelu.